sit tuu tipahtaa. Hui! Keinu! Keinu mä haluun. Leikki-ikäinen on jo itsenäinen ihminen, jolla on omat mieliasiansa, toiveensa, tahtonsa ja kyky kertoa niistä. Hän haluaa, että hänet huomataan ja häntä kuunnellaan. Myös aivan pieni vauva odottaa tulevansa huomatuksi ja kuulluksi. Hän kertoo asioistaan eri tavalla. Oi, että tuliko siellä joku harmio no, odotellessa? Hän kysyi, mihin sä menit, ja mä kerroin, että sä vähän menit käymään, mutta tulet varmasti takaisin. No niin, no mut siellä on rauhoituttu. Joo. Kyllähän tuli nyt hyvät unet. Kattosiksä, jos mä nostan toisenkin jo. Ja miten teillä menee? Kiitos, ihan hyvin on mennyt. Vähän heillä on sitä masuvaivaa ja se tietysti aiheuttaa välillä vähän tämmöstä kitinää ja harmia. Kaksikuisellahan on niinku just tää juttelu on semmonen juttu, mikä usein tulee uutena. Joks he juttelee sulle? No kyllä he on ruvennut joo, ihan näinä viime viikkoina enemmän. Että tyttö aloitti ensin ja hän seurasi perässä, siskon perässä. Ja sehän on ihanan semmoista vuorovaikutuksellista, että paitsi nyt. No nyt tuli harmi. Mistä sä tiedät, että nyt vauvat sanoo, että nyt pitäisi saada sitä maitua? No ensinnäkin he on niinku kaksi eri persoonaa, että toisella se nälkä ilmenee niinku vähän sekunnin sadasosassa, että tulee ne kaikki viestit, että rupeaa olemaan vähän levoton vauva ja pää kääntyilee ja suu rupeaa maiskuttamaan ja rupeaa käsiä viemään suuhun. Nyt taitaa kyllä olla semmoinen hetki, että mitä jos käyt syöttämässä ensin, kun meillä on tässä ihan hyviä aikaa, niin Joo, se olisikin ihan mahtavaa, niin mennään syömään. Heillä on ihan omat jutut ja pääasiahan on niinku se tiivis katsekontakti, minkä he ottaa sen syömishetken aikana. Se on kyllä lumoava. Se on vähän semmoinen hetki, että maailma pysähtyy, se on niin intensiivistä. Niin, hänkin sanoo moi. Vauva tarkkailee vanhempien ilmeitä ja alkaa vastata niihin. Vauvalle saa mielellään puhua liioitellun ilmeikkäästi, vauva tykkää siitä. Muutkin nisäkkäät ja linnut lässyttävät poika silleen. Me ollaan just niin kuin luotu hänelle niin omanlaisia rutiineja. Ja just sen takia, että sit jossain kohtaa kun se vakiintuu, niin sit hän tietää, että aha, nyt on nukkumaanmenon aika, kun hän nukkuu. Niin me ollaan sille, että okei, nyt pestään pyykkiä ja nyt pistetään ruokaa ja pistetään tiskit ja kaikki. Ja sitä on ruvennut sille multitaskään. Kaikki asiat ihan niin kuin superihmisenä. Kato siellä, näetkö sä koskaan äiti ja isi näin kaukaa? Hymy tulee yleensä siinä noin 4 viikkoa lasketusta. Aika tyypillinen aika. Semmoinen sosiaalinen hymy, että hän vastaa. Sen huomaa, että hän vastaa ja hän on alkanut juttelemaan silleen pieniä sanoja. Arjen puuhailussa ja kuuntelevalla asenteella vanhempi oppii tuntemaan juuri oman lapsensa luonteen ja tarpeet. Vauvalle on tärkeää, että kun hän tarvitsee jotain tai hakee kontaktia, viesteihin vastataan nopeasti. Silloin hän tietää, että hän on tärkeä. Ja kun vauva katsoo vanhempaansa ja näkee katseessa iloa ja ihastusta, hän oppii, että hän on ihana. Kerro, mitä teidän päiviin kuuluu? Minkälaisia ne päivät on tämmöisiä viiskuisen kanssa? No, kiireisiä. Se nukkuu vielä 3 päiväunet. Sitten me ollaan nyt vähän harjoiteltu syömistä, kiinteiden syömistä. Sitten me käydään ulkoilemassa vaunulenkeillä ja leikitään. Se viihtyy nyt tosi hyvin mahallaan lattialla, kun se on oppinut kääntyä, niin tosi kauan viihtyy. Miten hänen semmoinen viestiminen, kun hän kertoo sulle asioita, niin tuntuuko se, että sä ymmärrät, mitä hän tarkoittaa?
No aika hyvin. Mun mielestä se niinku itkukin on tietyssä tilanteessa erilaista. Että silloin kun se silloin nälkä, niin se on ehkä semmoista enemmän niinku kitinää. Niin, mikä tämä ääni oli? Ja sitten kun se, kun se haluaa jotain tai se on tylsistynyt, niin sitten se on niinku erilaista. Kerroitko sä, millaista teidän päivät on? Et kyllä minä välillä nukun ja sitten äiti saa tehdä muita hommia, mutta eikö aika hyvin järjestetty? On. Kun lapsi tietää vauvasta asti olevansa tärkeä ja ihana, hänellä on parhaat eväät elämän mittaiselle matkalle. Pitääkö mennä herättämään? Nyt onkin aamu. Aamupuuro, jaksaako tämä tyttö nousta täältä jo? Kuka sun maailman sulasin? Minä.